Oikein hyvää joulukuun 22. päivää ja sehän tarkoittaa sitä, että joulukalenterimme alkaa olla niin sanotusti loppusuoralla. Tämän jälkeen on kuitenkin meille vielä luvassa kaksi luukkua avattavana ja huomisen luukun avaaminen vie meidät taivaallisten terveisten äärelle, joita sävelin, kuvin ja sanoin meille välittävät Soile ja Timo. Kannattaa ehdottomasti aukaista huominenkin luukku heti, kun se on mahdollista. Ja sitten jouluaattona palaamme viimeisen kerran tänne joulukalenterin studiolle. Mutta me katsomme tämän päivän luukusta terveiset. Ja siellä on meille terveisinä Markuksen evankeliumin 10. luvun 14. jae. Täällä sanotaan näin. Mutta kun Jeesus sen näki, närkästyi hän ja sanoi heille, sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkääkä estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Monella meistä on saanut olla sellainen lapsuus, että meillä on siitä mielenkiintoisia ja onneksi mukaviakin muistoja. Ja tänään meille tulee lapsuuden aarteistaan kertomaan Outi. No moi. Joulun aikana paljon muistellaan lapsuutta ja minullakin on tämmöinen lapsuuden aikainen aarrearkku mukana. Minä olen saanut tämän lapsena, minä olen ollut joku 5-6-vuotias, kun veli on tämän tehnyt, varmaan koulun puutyötunnilla. Ja niin kuin jokaisessa aarrearkussa, niin täälläkin on jotain aarteita. Katsotaanpas, mitä täältä löytyy. Joo, täällä onkin minulle rakas lelu, jo vähän tämmöinen korvaton ja hännätön koira. Tän nimi on Hau. Ja sitten tämmöinen tuoreempi 90-lukulainen Mau. Tämä muistuttaa minua siitä, että ystävyys on tosi tärkeää. Vaikka nämäkin on niin erilaisia, niin on aarretta, että ne on ystäviä keskenään. Laitaan sen tähän Raamatun päälle. Noin. Mitäs täältä sitten löytyy? Okei, täällä on tällainen. Täällä onkin tällainen kuva. Minä olen tässä 5-vuotias ja tämä muistuttaa minua siitä, että lapsen usko on tosi tärkeää. Me tullaan aikuiseksi, me opiskellaan koulussa ja tietoa tulee tosi paljon. Mut on tosi tärkeää, että lapsen usko ja järki kulkee yhdessä. Että ne on samanlaisia kuin tämä Hau ja Mau, että ne on ystävyksiä. Laitetaan sekin tämän Raamatun päälle. Ja onkohan täällä vielä jotain? No on täällä vielä yksi aarre. Täällä on tällainen rukousnauha. Rukous on Jumalan lahja meille. Jumala on tavoitettavissa 24/7. Hän haluaa kuulla, mitä meille kuuluu, miten me voimme, onko meillä pyyntöjä ja halutaanko me jotain erityistä. Rukous on ilmasta, mutta se on valtavan arvokas lahja. Ja siinä onkin muuten hyvä lahjavinkki, jos sitä kaipaat.
rukousta voi antaa ystävälle lahjaksi. Laitetaan sekin tähän. Ja tässähän nämä aarteet onkin Raamatun päällä sopivasti. Ystävyys, lapsen usko ja rukous. Mukavaa joulun aikaa täältä luukusta 22. Moi moi!